Joo, viisaampi antoi periksi. Nyt takkaa purettu. Tähän mahtuisi varmaan yksi tiili varvi. Tää on vähän erikoinen juttu, että kannattaisiko tästä ottaa vielä nämä 3 kerrosta pois. Tässä on vähän erilainen tuo jako, että ylempänä ne on lomittain, mutta nämä on vielä ollut aika heikon näköisesti kiinni. Toisessa ainakin. Täällä alhaalla on yksi tiili merkiksi, että se olisi niinku se taso, mitä pitkin voisi mennä. Ja yhdellä otolla näin hieno juttu.